Savea mä vain olin Herra pöydälläsi, käsissäsi rikkinäinen astiani. Kova kuori kolhiintunut aivan, luulin kaiken kestäväni. Oma tahtoni vaik taistelikin vastaan, kädet mestarin sen saivat murtumaan. Siinä itkien vain edessänsä rakkaus sai minut muuttumaan. Hellät kädet kun saivat minut sittenkin vain luottaa, onhan kädessäsi elämäin. Viimeinenkin pala murtui astiastain, silloin Herra kaiken uudeksi loi. Uuden astian täytti öljyllänsä, hengen tulta palaa se voi. Hellät kädet kun saivat minut murtaa, silloin huomasin tuskassani. Hyvä näin on sittenkin vain luottaa, onhan kädessäsi elämäin. Hellät kädet kun saivat minut murtaa, silloin huomasin tuskassani. Hyvä näin on sittenkin vain luottaa, onhan kädessäsi elämäin. Hyvä näin on sittenkin vain luottaa, onhan kädessäsi elämäin. Jotenkin taivaan isä rupesi puhumaan, pyhä henki, tuossa sun alkupuheen aikana, että niin, me monesti aina itsemme niinku aliarvioidaan ja vähäksytään ja alennetaan, mutta ei taivaan isä niin ajattele. Taivaan isä ajattelee, että me ollaan kauneimpia luonnoksia, minkä hän on luonut. Me ollaan tärkeitä ja arvokkaita. Ja mulla omassa elämässäni nuoruudessa minä myös tein hallaa itselleni sillä, että mä aliarvioin itseäni. Ja mä alensin itseni ja mä pidin sitä elämän lahjaa mitättömänä. Ja siitä seurasi se, että mä toivoin, että mä pääsisin pois. Mä yritin itsemurhaa. Mutta sitten kun mä sain elämääni oikeaan
Jumalan rakkauden kokea ja sen, että mä avasin oman sydämeni hänelle. Ja hän pääsi pikkuhiljaa parantamaan niitä sydämen ja sisimmän haavoja. Niin tänä päivänä mä haluan sanoa teille, älkää vähätelkö itseänne. Me ollaan kuninkaan tyttäriä, kuninkaan poikia. Me ollaan arvokkaita. Ja me ollaan niin arvokkaita, että Jeesus meni ristille sinun ja minun vuoksi. Että sinä ja minä saisimme iankaikkisen elämän. Ja sen takia musta on mahtavaa laulaa Jeesuksesta. Ja siitä, mitä hän on minun elämään tuonut. Joka korkeimman suojassa istuu, kaikki valtiaan varjossa yöpyy. Sanoo hän, Herra on minun linnani, turvapaikka ja Jumalani. Sinut päästää hän pois paulasta, sulillansa hän sua suojelee. Alla siipiensä olet turvassa, kilpi on uskollisuutensa. Tahdon aina asustaa Herran suojaamana, hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa. Käsi Herran, kun mua suojelee. Et hän pelkässä yön kauhuja. Etkä kurjuutta kulkutautia, tuhat kaatukot vaan sinun sivuiltasi. Ei se järkyttää voi rauhaasi. Enkelvartio käy teilläsi, ettei jalkasi rakkahat kantavat suojaten yli kuilujen vaarallisten. Tahdon aina asustaa Herran suojaamana, hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän käsi Herran, kun mua suojelee. Tahdon aina asustaa Herran suojaamana, hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa. Käsi Herran, kun mua suojelee. Mä luen tästä Raamatusta ensin Johanneksen evankeliumista pienen katkelman täältä ensimmäisestä luvusta. 6. jakeesta muutamia jakeita tuosta eteenpäin. Oli mies Jumalan lähettämä, hänen nimensä oli Johannes. Hän tuli todistaakseen valkeudesta, että kaikki uskoisivat hänen kauttansa. Ei hän ollut se valkeus, mutta hän tuli todistamaan valkeudesta todistamaan. Totinen valkeus, joka valistaa jokaisen ihmisen, oli tulossa maailmaan.
Maailmassa hän oli ja maailma on hänen kauttaan saanut syntynsä ja maailma ei häntä tuntenut. Hän tuli omiensa tykö ja hänen omansa ottivat hänet vastaan, mutta hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Jotka eivät ole syntyneet verestä, eikä ihmisen tahdosta, eikä miehen tahdosta, vaan Jumalasta. Tuli tällään tota Raamatun kohtaa. Tuossa mä mietin tota, aikanaan tuolla oli tosiaan tuommoinen mies kuin Johannes Kastaja. En tiedä, oletko lukenut Raamattua, onko tämä tuttu sulle, mutta Johannes tuli todistamaan tästä valkeudesta, ylösnouseesta Jeesuksesta, joka oli vielä siinä vaiheessa tulossa maailmaan. Ja hän tosiaan eli tämän evankeliumin mukaan täällä oman elämänsä ja eli sen synnittömästi Jumalan yhteydessä. Ja sitten aikanaan elämänsä lopussa sovitti meidän synnit ristillä. Ja mä uskon, että meitä on täällä monta, mä en tunne nyt kaikkea täältä, mutta uskon, että on monta, jotka vois todistaa myös siitä, että Jeesus on ylösnoussut. Että me ollaan erässä mielessä edelleen näitä Jeesuksen todistajia. Ja mä oon ollut itse uskossa aika monta vuotta itse asiassa. Mä oon tullut uskoa vuonna 1983. Voi olla, että kaikki ei ole syntynytkään silloin täällä, mutta tota, mä oon kuitenkin niin kauan uskossa ja kun mä mietin sitä, että minkä takia mä aikanaan tulin uskoon, niin mä olen sellainen tyyppi, että mä oon aina uskonut, että Jumala on olemassa. Ja mä ihan oikeasti uskoin siihen, että Jeesus on. Ja mulla oli semmoisia kausia välillä, että mä rukoilin aika paljon semmoisia omia rukouksia ja välillä lueskelin Raamattua. Ja ihmettelin vaan sitä, kun mä en kaikkea sitä ymmärtänyt, mutta sitten oli aina kivaa, kun puhuttiin lopun ajoista. Jostain syystä se aina kiinnosti mua. Ja kuitenkin samaan aikaan, kun mä toisaalta uskon Jumalaa, niin mä en koskaan ymmärtänyt sitä, että mun tarvitsisi tehdä oikeasti niin kuin uskon ratkaisu. Mulla oli semmoinen uskonnonopettaja, jota mä pidin oikeasti uskovaisena ja on edelleen sitä mieltä, että hän oli oikeasti uudesti syntynyt henkilö. Ja hän soitteli meille uskonnon tunnilla kaikenlaisia kasetteja narkomaaneista ja muista, jotka oli tullut uskoon ja jotka Jeesus oli oikeasti vapauttanut. Ja tässä suhteessa niin mä ihan oikeasti uskoin sen, että Jeesus on ylösnoussut. Mutta mä en koskaan todellakaan ymmärtänyt sitä, että mun tarvitsisi tehdä parannus. Ja kunnes sitten, mä olin 18 vanha silloin, niin yksi tuttu kertoo, että sen sisko on tullut uskoon yhdessä seurakunnassa. Ja sielläkin oli tapahtunut ihmeitä. Et siellä oli parantunut sairaita ja Jeesus oli niin kun elävällä tavalla ilmestynyt. Ja mä sitten rupesin miettimään sitä asiaa, kun mä olin joskus ihmetellyt, että kun mä olin rukoillut tosiaan. Ja mun tuli semmoinen tunne, että Jumala ei vastaa mun rukouksiin. Mä ajattelin silloin, että voi olla, että mulla ei ole riittävästi uskoa, kun Jumala ei vastaa, koska Jumalan hän pitäisi vastata, eikö vaan, jos hän on elävä Jumala. Ja nyt tämä kaveri kertoi, että siinä seurakunnassa oli tapahtunut ihmeitä ja minusta sen piti olla niin. Ja samaan syssyyn tämä kaveri kertoi, että meidän pitäisi kyllä tehdä parannus. Me oltiin nimittäin joskus sitten humalapäissä toisillemme tunnustettu, että me uskotaan Jumalaan. Mutta me kumpikin tiedettiin hyvin, että me ei olla uskovaisia. Et me ei eletty sen mukaan, eikä me tunnustettu. Itse asiassa mä toisaalta häpesin omaa uskoani, vaikka mä uskoin todella niin paljon, että en mä vahingossakaan kenelläkään kertonut, että mä uskon Jumalaan tai Jeesukseen. Ja se oli lähes ylivoimasta mulle niin kun edes tunnustaa sen vertaa. Mutta mä kuitenkin uskoin siihen ja Jeesukseen. Ja silloin mä tajusin, että jos mä teen totta Jumalan kanssa, että jos mä otan sen niin kuin Raamatun vakavasti ja mä haluan niin kuin tehdä parannuksen ja vastaanottaa Jeesuksen omaksi herrakseni, niin hän tulee elävänä Jumalan myös mun elämään. Ja mä voin kokea ja nähdä sen, että Raamattu toimii oikeasti käytännössä. Että se ei ole silleen, että mä menen johonkin seurakuntaan sunnuntaisin tai kirkossa. Itse asiassa mä en koskaan edes käynyt kirkossa. Meidän perheessä ei ollut edes tapana käydä joulukirkossa, enkä mä koskaan ollut edes pyhäkoulussa kertaakaan. Eli mä en ollut niin kuin lainkaan tässä suhteessa uskonnollinen. Mutta tajusin sen, että jos mä teen totta Jumalan kanssa, niin Jumala oikeasti tulee mun elämään. Ja mun tuli hirveä niin kun tarve tai jano täyttyä pyhällä hengellä. Mä kuulin, että siellä seurakunnassa ne rukoili ihmisten puolesta ja ne täyttyi pyhällä hengellä. Ja mä en oikein tajunnut sitä, että miten tärkeä asia se pelastuskaan on. Mulla ei ollut kauhean erikoista synnin tuntua siinä, mutta mä halusin oikeasti kohdata Jumalan elävällä tavalla. Sille, että hän on todella Jumala ja mä voin nähdä, että se Raamattu toimii käytännössä. No me mentiin sitten
päätin, että okei, että jos se on siitä kiinni, että Jumala haluaa, että mä teen tämmöisen ratkaisun, niin mä lähdin sinne seurakuntaan sitten seuraavana sunnuntaina. Ja tehtiin sitten siellä uskonratkaisu. Siellä oli semmoinen tapa, että tultiin sinne eteen ja sitten rukoillaan pastorin kanssa ja tunnustetaan, että mä oon syntinen ihminen ja mä tunnustan, että mä oon tehnyt syntiä ja uskon siihen, että Jeesus on sovittanut. Te tiedätte tämmöisen uskovan rukouksen. Jotenkin tähän tapaan siellä rukoiltiin ja mä tein sen ihan oikeasti vilpittömästi. En mä vieläkään kokenut yhtään mitään siinä, mutta mä olin kuitenkin päättänyt, että mä haluan tehdä sen ratkaisun. Ja sen jälkeen niin siinä seurakunnassa oli tapana, että sitten kastetaan saman tien. No, me nuoret pojat, niin me mentiin saman tien sitten kastealtaasta, löydettiin itsemme. Mutta mä en sitäkään oikein ymmärtänyt siinä kauheasti. Mä halusin vaan kauheasti pyhän hengen. Ja mä halusin, että Jumala tulee elävänä Jumalana mun elämään. Ja me oltiin rukoiltu siinä, että pyhä henki täyttäisi jo ennen kuin me mentiin sinne kasteelle. Mutta mitään ei ollut tapahtunut. Mä kauheasti ponnistelin ja yritin ja suoritin silleen, mutta tuntui, että mitään ei tapahdu. Mutta sitten kun mä sitä kastealtaasta nousin, se oli vähän semmoinen hämmentävä tilanne. Se oli semmoinen kylpyamme ja mulla oli semmoinen valkoinen kaapu päällä. Ja kun mä nousin siitä, niin oikeastaan mä en ehtinyt mitään muuta tehdä, kun se pastori laittoi kädet mun päälle. Ja silloin yhtäkkiä pyhä henki täytti mut niin todellisesti, että mä voisin kuvailla sen asian tälleen, että tuntui, että mä aivan kuin katosin olemasta. Siis mulle ei näkynyt valoa, ei näkynyt pimeyttä, ei ollut kylmä tai kuuma. Tuntui, että kaikki mun aistit niin kuin hävisi. Ja mä aivan kuin hävisin niin kuin olemasta. Ja sit meni ilmeisesti jonkun aikaa, kunnes mä yhtäkkiä aloin tajuta, katella ympärille. Mä puhuin hirveän voimakkaasti jollain kielellä, mitä mä en niin kuin lainkaan ymmärtänyt. Ja mä olin entistä enemmän hämilläni. Mä ihmettelin, että mitä nyt tapahtui. Ja ihmiset rukoili. Ja silloin mä oikeasti täytyin pyhällä hengellä. Mä kerron tämän sitä varten, että joskus meillä voi olla semmoinen kuva, semmoinen, että me ei saada oikein otetta Jumalasta. Mutta silloin kun Jumala oikeasti tulee meidän elämään ja hän on ihan elävä Jumala, niin se, me voidaan kokea monenlaisia asioita. Ja mä täytyin siinä se hetkenä pyhällä hengellä niin todellisesti, että mä voin koskaan unohtaa. Itse asiassa mä en ole koskaan tarvinnut sen jälkeen ajatella, onko pyhä henki olemassa tai onko Jumala olemassa tai onko Jeesus olemassa, onko taivas tai helvetti olemassa. Mä oon aina tiennyt sen, että niin on. Sen tähden, että Jeesus tuli niin elävällä tavalla silloin mun elämään. Ja siitä hetkestä sitten alkoi sitten se käytännön vaellus. Mä olin tosi onnellinen tietysti. Mähän sain sen, mitä mä oikeastaan olin halunnut. Mä olin halunnut saada yhteyden tähän Jumalaan. Miten se oli tapahtunut? Se oli tapahtunut sen kautta, että mä suostuin ottamaan sen askeleen, mitä Jeesus halusi. Mä halusin tehdä parannuksen. Mä suostuin menemään kasteelle. Mä suostuin kaikkeen siihen, mitä hän halusi. Ja pyhä henki tuli ja täytti minut. Ja sen jälkeen niin kuin mä tuossa aikaisemmin mainitsin, niin mä olin vähän sellainen tyyppi, että mä en kauhean paljon halunnut niin kuin puhua uskon asioista. No, seuraava kynnys oli tietysti se, että kun on ihan normaalia, että jos joku tulee uskoa tai se tapahtuu jotain ihmeellistä, siitä kerrotaan muille. Siinä oli pienet alkuvaikeudet, mutta pyhä henki annettiin sitä varten, että mä sain voiman todistaa hänestä. Ja tämä oli toinen asia, minkä mä näin hyvin konkreettisella tavalla omassa elämässäni. Että minä, joka en vahingossakaan suostunut kenellekään sanomaan, että usko edes Jumalaa, niin kun me mentiin busseissa tai missä hyvänsä, niin siihen aikaan mulla oli tapana liikkua bussilla aina kokoukseen 5 kertaa viikossa. Mä olin hyvin innokkaasti kokouksessa, mä puhuin kaikille siellä Jeesuksessa. Niin, että meni varmaan 2-3 vuoden kuluttua, niin puoli Lauttasaarta, mä asuin Lauttasaaressa, tiesi, että jotkut sanoivat, että tuolla se pastori taas tulee. Ja musta oli hauskaa siellä todistella siellä bussissa, kun lopulta mä olin niin rohkea siinä, että kun mä olin siellä takapenkillä ja rupesin aika äänekkäästi tarkoituksella kertoa ja kyselee, mitä mieltä se naapuri on siinä Jeesuksesta. Mä näin, kun ihmisten niskat naksahteli tälleen, kun ne tajusivat, että joku hullu puhuu Jeesuksesta siellä. Ja Jumala rupesi muuttamaan mua monella tavalla. Ja siitä on aikaa, siinä on monenlaisia asioita tapahtunut ja jotkut asiat on välillä mennyt pieleen omassa elämässä, mutta siitä huolimatta Jeesus on ollut elävä ja todellinen Jumala. Mä oon nähnyt oikeasti monenlaisia asioita omassa elämässä, miten mä oon muuttunut
ihmisenä ja nähnyt todellakin, niin kuin sanoin, niin käytännössä joka päivä mä oon voinut rukoilla ja luottaa siihen, että Jumala kuulee mun rukouksia. Ja tämä ei tarkoita sitä, että elämä olisi ollut helppoa. Monta kertaa se on ollut, voi sanoa, sikavaikeeta. Ja väittäisin silleen, että ennen kuin mä tulin uskoon, niin mun elämä oli oikeasti itse asiassa aika paljon helpompaa. Niin kuin mä sanoin, että mulla ei ollut kauheata synnintuntoa, en mä ollut kauhean sairas ja tuntuu, että kaikki nyt asiat menee vähän niin kuin menee siinä ihan itsekseen. Ja mä oon aika semmoinen, niin kuin, miten mä sanon, ehkä kevyt ihminen siinä mielessä. Mutta sitä, mitä mulla silloin ei ollut, niin mulla ei ollut mitään syvyyttä omassa elämässä. Ja vaikka tämä on ollut monta kertaa vaikeampi tämä elämä, kun mä oon ollut uskossa, niin todellisuudessa niin tämä on ollut paljon mielekkäämpi. Ja mitä enempi ja kauemmin mä oon uskossa, niin sitä enemmän ja paremmin mä tajuan sen, että kuinka niin kuin elävä ja kuinka voimallinen Jumala meillä on. Kuinka hän haluaa oikeasti muuttaa meidän elämää ja antaa sille merkityksen. Ja mä tavallaan niin kuin haluan entistä enemmän antautua hänelle ja puhua siitä, kuinka hän oikeasti muuttaa meidän elämän. Et Raamattu sanoo silleen, että tässähän oleellista on se, että onko Jeesus ylösnoussut vai ei, eikö vaan? Et voihan se olla, että sä ajattelet siellä, että tämä on näitä uskovaisten juttuja, että uskovaiset vaan puhuu siellä. Ja se on hyvä sulle, mutta että ei se ole niin kuin todellista. Mullakin on sukulaisia, jotka sanoo, että mä uskon joulupukkiin. Että sä oot hölmön mies, mutta kyllä he ymmärtää, että täytyy johonkin uskoa. Ja se voi olla näin äärimmäisiä nämä mielipiteet. Mutta mä väitän silleen, että Jeesus ei ole joulupukki, että Jeesus on elävä persoona, joka on noussut ylös. Aikanaan tämä Johannes todisti siitä, että valkeus on tullut maailmaan ja hän muuttaa monen elämän. Ja yhtä lailla me 2000 vuotta myöhemmin puhutaan siitä, että Jeesus muuttaa meidän elämät. Että Jumala haluaa antaa paitsi meille niin kuin mielekkään elämän täällä, antaa sitä elämän syvyyttä ja antaa semmoisen elämän, joka on elämisen arvoinen. Niin hän haluaa myös vapauttaa meidät synneistä ja haluaa vapauttaa meidät kaikenlaisista semmoisista estoista tai sairauksista tai heikkouksista niin pitkälle kuin meillä on mahdollista vastaanottaa se. Ja me ollaan sitä, mitä ollaan, ja ollaan loppuun asti tietysti liha. Ja niin kuin tuossa alussa kuultiin, niin tämä liha kerran ja tämä kukkanen lakastuu ja se häviää. Mutta sillä ei ole mitään väliä sen jälkeen, jos meillä on Jeesus ja iankaikkisuus sisimmässä. Et meillä on elävä Jumala meidän sisällä ja me on saatu syntimme anteeksi. Et me tiedetään se, että me ollaan menossa taivaaseen ja Jumala odottaa meitä siellä. Et me eletään täällä semmoinen elämä, jonka Jumala on suunnitellut juuri sinulle. Jumala haluaa ja Jeesuksessa jakaa sen suunnitelman, minkä hän on niin kuin suunnitellut meille. Hän haluaa antaa meille pyhän hengen ja hän haluaa ja hän lahjoittaa meille lahjavanhurskauden. Se on tosi hieno asia. Yksi hienoimpia asioita tässä viime aikoina tai viime vuosina, kun olen pikkuhiljaa alkanut oppia ymmärtää, se on se, että mun ei tarvitse niin kuin ihmisenä yrittää olla jollain tapaa niin kuin pyhä. Tai yrittää tuottaa sitä itsestäni, vaan se tulee uskon kautta lahjana. Sehän on lahja vanhurskaus. Ja Jumala minussa, kun mä annan hänelle tilaa, muuttaa minun elämäni. Ja se tapahtuu uskon kautta, että mä elän Jeesuksen yhteydessä ja hyväksyn sen, että hän saa tulla muuttamaan mun elämän. Et tahtohan meillä on, mutta voimaa meillä ei ole sen toteuttamiseen. Ja musta on tosi kivaa, niin kuin sanoa ihmiselle, että mä oon syntinen ihminen. Ja musta on tosi kivaa, kun mun ei tarvitse olla yhtään enempää. Että mä saan tällaisena tavallisena ihmisenä uskoa häneen ja luottaa häneen ja kokea päivittäin ja hetkittäin, että hän on minun elämäni Herra. Että hän vaikuttaa mun elämässä, hän muuttaa mun elämän, hän siunaa, hän puhuu mulle, hän johdattaa ja tämä kaikki on mahdollista tänään itse kullekin meille. On tietysti koetuksia, on kaikenlaisia vaikeuksia. Jumala testaa meidän uskon, hän katsoo kuinka me reagoidaan. Meille tulee kiusauksia, me tehdään tahdonvalintoja silloin. Suostunko mä antaa sen kiusauksen tai jonkun himon tai jonkun asian tulla mun sydämeen vai valitsenko Jeesuksen tai sen, mitä hän niinku tarjoaa. Et jos Jumala valmistaa meille ahdistuksen tai tämmöisen niinku kiusauksen tai koetuksen tai sallii sen, niin hän valmistaa myös sieltä pääsyn. Ja mä haluaisin tänään niinku puhua siitä nimenomaan, että Jeesus on oikeasti elävä Jumala ja mä haluan haastaa itse kutakin meitä niin kuin uskomaan tähän. Et Jeesus sanoi joskus tämän aikanaan, sehän oli ongelma myös siihen aikaan, että
onko Jeesus ylösnoussut ja onko Jeesus Jumalan poika. Juutalaisethan odotti Messiasta, eikö vaan? Te, jotka olette lukenut Raamattua, tiedätte, että ne odotti Messiasta, mutta ne ei millään voinut oikein hyväksyä, että tämä Jeesus olisi se Messias. Että sehän oli siellä lihassa heidän kanssaan eli, ja niiden oli tavattoman vaikea uskoa, että tämä Jumalan poika. Mutta Jeesus silloin sanoi niille, että jos joku haluaa tehdä hänen isänsä tahdon, se tulee tuntemaan, onko tämä oppi Jumalasta vai puhuuko hän omiaan. Mä voisin ihan yhtä hyvin ottaa tuon saman lauseen tässä, että jos joku haluaa täällä tänään tehdä Jumalan tahdon, niin se ihminen tulee tuntemaan, onko tämä oppi Jumalasta, mitä täällä puhutaan, vai puhutaanko me omia, vai onko tämä Jumalasta. Sä tuut tuntemaan siis. Siellä on, koettele tuo lupaus. Haasta Jumala siihen, että hän tulee elävänä Jumalana, jos sä epäilet sitä. Anna hänen muuttaa sun elämä ja luota siihen, että hän tulee. Katsooko hän vielä ikkunastaan, vai nähdäkseen yhden eksyneen? Juokseeko hän vielä meitä vastaan, kun tuhlaajan näkee palavan? Lausuuko hän vielä syytetylle, armahdetaan tänään kahleistaan? Antaako hän puhtaat vaatteet ylle, kun syntinen tulee? Näkeekö sen, kuinka harhailen? Kutsuuko hän silti minut juhlaan ja tulla saan kotiin uudelleen?